Mietti, kun juttelee ihmisten kanssa, niin tuntuu, että kaikilla on jotakin valittamista. Mulla oikeastaan elämä menee tosi hyvin. On oikeastaan kaikki, mitä on nuorempana unelmoinut, niin kaikki on tullut saavutettua. Me valmistuin tuossa pari vuotta sitten korkeakoulusta ja sain heti duunia. Ja kaikki lisäksi vielä Ivalosta täällä. Täällä on mukava kasvuympäristö, ihmiset on ystävällisiä ja muutenkin ihan mukavaa. Tyttökaverinkin sitten löysin täältä ja ollaan nyt oltu yhdessä 2,5 vuotta. Se on just synnyttämässä sairaalassa meidän esikoista. Ensi kesänä me varmaan sitten mennään naimisiin. Paikka ei kyllä vielä nyt varmasti tiedä, mutta todennäköisesti Rovaniemellä. Siellä ne meillä kaikki sukulaista, perhe ja kaikki tämmöisetkin on. No moi. Niinkö? Milloin sen pääsee sitten vierailemaan? Nytte? Niinkö? No, mie lähden tulemaan nyt. Joo. Nähdään kohta. Okei. Hei hei kulta.